kättä pystyssä ja aloitetaanpa tästä, Heikki Silva. Joo, me tarvitaan työperäisiä maahanmuuttajia, ei näitä kerjäläisiä eikä mitään muuta, mutta työperäisiä maahanmuuttajia me tarvitaan. Meille tulee sitä mukaan, kun meidän väestö ikääntyy ja siirtyy eläkkeelle, niin jonkun täytyy ne hommat hoitaa ja siihen me tarvitaan kyllä maahanmuuttajia, ehdottomasti. Ja mitä korkeampi koulutettuja, niin sen parempi. Miksi tarvitaan? Mä nostin käteni ennen muuta sen takia, että haluan protestoida sitä vastaan, että maahanmuuttajista on tehty syntipukki lukemattomille ongelmille, joihin heillä ei ole osaa eikä arpaa. Kuten esimerkiksi sille, että suomalainen puunjalostusteollisuus ajaa alas tehtaita tai että pankit hukkaa eläkeläisten rahoja. Meidän suhtautuminen yleensäkin maahanmuuttajiin on ollut valitettavan usein leimaavaa. Maahanmuuttajia on monenlaisia. Suomella on varaa ottaa vastaan lisää pakolaisia. Se ei ole mikään taloudellinen uhka eikä ongelma. Meillä maahanmuuttajien osalta ongelma ei ole se, että ongelma ei ole maahanmuuttajissa, vaan ongelma on sen sijaan niissä firmoissa ja erilaisissa harmaan talouden hämäräliikemiehissä, jotka käyttävät hyväksi monia maahanmuuttajia ja teettävät heillä töitä alle kaikkien sopimusten ja lainmukaisten taksojen. Ja tässä suhteessahan meillä on yhteisiä intressejä sekä suomalaisilla työntekijöillä että maahanmuuttajilla. Okei, eli teidän mielestänne tässä syyllistetään maahanmuuttajia turhaan ja me tarvitsemme lisää maahanmuuttajia. Tuolta äsken kuului aika kriittistä tekstiä. Mitä vastaatte tähän? Minusta tämä on se asiallinen argumentointi. Mä olen sitä mieltä, että tämä maahanmuuttokysymys niin on suomalaisten päättäjien, niin ollaan otettu tavallaan niin kuin sen sijaan, että haluttaisiin suomalaisten asiat hoitaa, suomalaisten vähempiosaisten asiat hoitaa kuntoon, niin ollaan otettu tavallaan vieraslapsi ja alettu sitä hyyssäämään. Tiedätkö muuten, Kalevi Helo, takauspuolesta, kuinka paljon Suomessa oli vakinaisesti asuvia ulkomaalaisia vuonna 2010? Ja tämä määritelmä siis on, että kotiosoite on tällä hetkellä Suomessa, mutta henkilöllä ei ole Suomen kansalaisuutta. No, niitä on erilaisia tilastoja olemassa, mutta väittäisin, että islamin näitä tällaisista köyhistä maista, sotakäyvistä islamilaisista maista tulevaa maahanmuuttoa, joka on tavallaan pahinta siitä porukasta, niin sitä on sanotaan 40 000 ja 40 000 suurin piirtein olisiko. Onko muita arvauksia tähän, eli vakinaisesti asuvia ulkomaalaisia Suomessa 2010, kotiosoite Suomessa, ei Suomen kansalaisuutta on määritelmä. Tässä verkkaattiin 40 000. Voin vinkata, että enemmän. 167 000. Niin, tässä oli kysymys islamin uskoisista. No sitten todellakin niin mennään eteenpäin. Onko tämä paljon vai vähän? Tässä oli vain 2 henkilöä, joiden mielestä Suomi tarvitsee lisää maahanmuuttajia. Eli varmaan voisi päätellä, että Jiri Keronen, että tämä on jotenkin... Tuossa kysymyksessä ei ensinnäkään ole yhtään mitään järkeä. Ei ole olemassa sellaista ryhmää kuin maahanmuuttaja, vaan maahanmuuttoa tapahtuu äärimmäisen monista erilaisista syistä. Esimerkiksi paluumuuttajat on maahanmuuttajat samalla tavalla kuin turvapaikanhakijat tai pakolaiset tai työperäiset maahanmuuttajat, eikä edes turvapaikanhakija ja pakolainen ole sama asia. Ja se on äärimmäisen tärkeää, jos me halutaan keskustella rakentavasti, niin kuin tuossa äsken ehdotettiin, niin silloin olisi hyvä myös pitää nämä jutut erillään, koska ne ovat erillisiä poliittisia kysymyksiä. Sen takia otinkin tästä selvää ja yritin määritellä tämän vakinaisesti asuvia ulkomaalaisia Suomessa. Se on tarkistettu juttu, mutta olet ihan oikeassa, että ryhmiä on monenlaisia. Joten jos kysytään, että onko liikaa. Niin, tämä on se peruskysymys. Niin. Tai tarvitaanko lisää? Niin, siis me ei voida näin kysyä, vaan me voidaan kysyä esimerkiksi, että tarvitaanko lisää vaikka pakolaisia tai tarvitaanko lisää työperäistä maahanmuuttoa. Tarvitaanko lisää työperäistä maahanmuuttoa? Ei tarvita. Entä pakolaisia? Ei tarvita, mutta pakolaiskiintiötä tulee nostaa 1000. Ja samaan aikaan Suomen omaan lainsäädäntöön perustuva humanitaarinen suojelu tulee purkaa. Selvä. Mä oon taas sitä mieltä, että ne kiintiöt kokonaan pois ja lopetetaan se turhaa maahanmuuttajien hyysäys ja laitetaan suomalaisten asiat kuntoon. Pesaminen sitten. EU-jäsenyyden mukanaan tuoma sisärajojen poistaminen on merkinnyt sitä, että Suomessakin on nyt ihmiskauppaa. Näitä sekä pakolaisia että työtä hakevia käytetään hyväksi.
Euroopan unioni on omalla tavallaan laillistanut harmaan talouden. Nythän meillä toimii niin keskeneräisellä ydinvoimatyömaalla Eurajoilla kuin monilla muilla työmailla semmoisia hämäräfirmoja, jotka eivät maksa mitään velvoitteita, veroja tai sosiaaliturvamaksuja tai muita Suomeen ja maksavat 2-3 euron tuntipalkkoja näille muualta tulleille työntekijöille. Tämä on yksi osa maahanmuutosta ja tämmöistä käytännössä tällä hetkellä laillistettua rikollisuutta, koska kukaan Suomessa sille ei näköjään mitään saa. Ja maahanmuutto tietysti on laaja kysymys. Siitä pitäisi puhua erikseen pakolaispolitiikasta ja työperäisestä maahanmuutosta. En nostanut kättä, niin kuin kysyttiin, tarvitaanko Suomessa lisää maahanmuuttajia sen takia, että Suomessa on todellinen työttömyys tällä hetkellä 400 000 ihmistä. Meillä on polkuhintaisille työpaikoille, muutaman euron tuntipalkkaisille sellaisille on työvoimapulaa. Mutta pikkusen lyhyempiä puheenvuoroja, puhutte ihan asiaa, mutta pikkusen lyhyempiä. Sitten Hannu Harju, tähän asiaan. Niin, täällä tuli aika hyvin esille se, että maahanmuutosta puhuttaessa täytyisi eritellä tämä kysymys. Työperäinen maahanmuutto on sellainen, jota Suomi ei tarvitse. Sehän liittyy tähän kapitalistiseen järjestelmään. Se on yksi Euroopan unionin perusvapauksista, eli hyväksytään työperäinen maahanmuutto. Me olemme nähneet, mitä Irlannissa on tapahtunut. Ulkomaisella pääomalla ylikuumennettiin talous ja sen seurauksena esimerkiksi yli 30 000 puolalaista muutti sinne työn perässä. Te usko siihen, että Suomi tarvitsee töitä tekeviä käsiä? Täällä tuli esille se, että Suomessa oli 430 000 laajan työttömyyskäsitteen omaavaa työtöntä on tällä hetkellä. Ja täällä on työvoimaa. Ja sitten se seikka, että jokainen talous perusteeltaan, sillä on 3 lähtökohtaa, millä se voi tulla toimeen. Luonnonvarat, joita hyödynnetään, työvoiman määrä ja sitten kansakunnan koulutustaso. Ja näillä tulee pärjätä. Ja joku näistä elementeistä, jota voidaan muuttaa, on juuri tämä työvoiman määrä. Ja kapitalismi tarvitsee tätä. Kiitos. Taloudesta puhumme vielä, mutta puhutaan vielä tästä maahanmuutosta. Ja nyt hypätään työperäisestä maahanmuutosta pakolaisiin ja niihin, jotka tulevat maahan suojelun tarpeen perusteella. Yksi konkreettinen asia, joka nostattaa maahanmuuton kritiikkiä, on Suomen perheenyhdistämislainsäädäntö. Muuttaisitteko te tätä lainsäädäntöä ja jos niin, miten? Yli Hakanen. Sitä on nyt hieman tiukennettu ja en näe tarvetta tältä osin mihinkään lisämuutoksiin. Minun mielestäni tässä on nyt semmoinen suuri vaara, että joidenkin yksittäisten tapausten perusteella yleistetään kokonaisia ryhmiä koskevia leimaavia arvioita siitä, että käytetään tuota tai tätä hyväksi. Meillä on viranomaisilla nyt jo mahdollisuus estää väärinkäytöksiä. Se on monimutkainen asia, sellaisia yksittäisiä tapauksia voi löytyä. Puhutaan ankkurilapsista ja tällaisesta. Mutta pääongelma on se, että meillä on erittäin vaikeissa oloissa, jopa hengenvaarassa olevia ihmisiä, jotka tarvitsevat apua. Ja meillä on varaa antaa apua, me annamme sitä nyt äärimmäisen harvoin. Jiri Keronen, tiukentaisitteko perheenyhdistämislainsäädäntöä, jos niin miten? No itse asiassa mä vähentäisin kaikki yhdistetyt perheet tästä pakolaiskiintiöstä, mutta tämä ei ollut se asia, mihin mä halusin kommentoida, vaan tuohon ihmisten auttamiseen. Humanitaarinen maahanmuutto on äärimmäisen surkea tapa auttaa ihmisiä. Otetaan esimerkki. Yhden alaikäisenä käsiteltävän turvapaikanhakijan turvapaikka maksaa vuodessa noin 57 000 euroa. UNICEFin mukaan tällä hinnalla pystytään rokottamaan 285 000 lasta poliota vastaan. Käytännössä, jos Suomi käyttäisi vaikka 100 vuosittaisen turvapaikanhakijan kustannukset poliorokotteisiin, niin Suomi pystyisi hyvin nopeasti hävittämään polion koko maailmasta. Tällaisia vastakkainasetteluja mun mielestä ei pitäisi harrastaa. Se on ihan sama, kun me asetetaan maahanmuuttajatyötön ja suomalainen työtön vastakkain, kun kumpaakin riistää joku iso raha. Meillä on velvollisuus osallistua näihin
esimerkiksi YK-kehitysohjelmiin nykyistä suuremmalla panoksella. Meidän hallitus ei ole sitä halunnut tehdä ja se on joka tapauksessa tarpeellista toimintaa, mutta siitä ei seuraa se, että pakolaisia ei auteta. Ne on molemmat velvollisuuksia. Joo, eikä tässä ei ole kysymys ihmisten auttamisesta, vaan kysymys on siitä, että tässä niin kuin on moniavioiset somalit kyseessä tässä perheenyhdistämisessä, eli tavallaan pumpataan suomalaisesta sosiaalisysteemistä rahaa toisenlaisella arvoperusteella, mitä suomalaiset on tottunut saamaan, ja tämä käytetään niin kuin hyväksi, tämä suomalainen systeemi. Ja mitä enemmän otetaan semmoista porukkaa, joka tavallaan niin kuin, pelkästään meidän rahoilla elää ja saa sen tällä väärää reittiä, niin meillä sitten ei riitä omille vähempiosille rahaa. Keronen vielä lyhyesti. No mä en halua alkaa puhua mistään moniavioisista somaleista, vaan tästä vastakkainasettelusta. Maailmankaikkeuden tai maapallon resurssit on rajalliset. Niitä on pakko asetella vastakkain. Jos yhdessä paikassa on kultaa, niin toisessa paikassa ei voi olla se sama kulta. Tai jos yhdessä paikassa on ruuvimeisseli, niin toisessa paikassa ei voi olla se sama ruuvimeisseli. Joten ehdottomasti on pakko asettaa asioita vastakkain. Ja tämä johtuu fysiikan laista, eikä mistään arvokysymyksistä. Nyt sitten lyhyesti vielä. Kulta jakaantuu nyt äärimmäisen epäoikeudenmukaisesti ja epätasaisesti. Pieni rikas vähemmistö saa lähes kaiken kullan. Eiköhän pitäisi katsoa, miten sitä jaetaan vähän tasaisemmin muillekin. Se kysymys oli erilainen. Sitten lyhyesti vielä seuraava hallitus.